No kun mikä se tarkoittaa, että kun se on tietysti sen skipidin. Ihanat kengät, rakas. How do I get you kengät, missä on vittu suu ja kieli? Joo, mä Sanni vetää haaste. Mikä haaste? Haaste. Sanni, et sä tee mikään mun kanava suosituin video. Piilosvideot? Se on semmonen kuin Fortnite ja suomeksi haaste. Mikä haaste se on? Tai siis mitä haastavaa siinä on? No, tää on hyvä sulle varmaan, kun niin me ei saada käyttää niin sanotusti, mitä ne on lainasanoja. Tai semmosia, mitkä on niinku, sä et saa sanoa, että paljon sulla on shieldia tai tälleen. Aivan! Ja homma on se, että jos sä huomaat, että joku sanoo väärän sanan, niin se joutuu tiputtaa sen parhaimman aseen. Ja kukaan ei saa ottaa sitä ylös. Jumakekka! Täällä tulee kaveri Maki tai se lehtipuhaltimen kanssa. Okei. Selvä. Niin. Homma. Hemmot. Mut jos sanoo niinku, joo, jos joku sanoo vaikka bämä tai hemo, niin eiks ne lasketa, että ne on suomeen? No. Vai etkin ne on... Ei. Mitä ei? Hemo mitä ainakin on. Mitä tarkoittaa? Mä googletan. Googletan bämä. Tarkoittaa pahaa naista. Mitä hieno bussi? Joskus se voi tarkoittaa myös tyttöystävää tai muijaa. Okei, eli se on lainasana. Mulla on sitten kohta, mulla on yksi kysymys sellaisesta tosi suositusta semmosesta sanasta nuorison keskuudessa. Okei, mutta onko se semmonen sana, mitä sä et voi sanoa nyt? No joo, periaatteessa. No voit sä on. Vaikka suomentaa se sana. No kun, en mä oikein tiedä, mitä se tarkoittaa. Jaiks... Mä laitan mun mikrofoni vähän kauemmas. Jaiks mikrofoni on suomenkielinen sana? Mulla on iso sellainen... kilpijuoma. Miks se juoma siihen piti sanoa? No, sitä tiiätte. Sit mulla on tämmönen... Mä en tiedä, miten mä suomennan tän. Miten mä suomennan tän? Siis... Noni! Joo. Jaaneks tiputtuu. Joo, meni. Joo, mäkin mietin heti, mut mä olin silleen, nooo, ei se nyt ole. Meinasin lipsahtaa myös nyt itekin. Mulla on aika hyvä tuuri. Joo, taitaa olla ne ravistettavat, mitä mä yritän sanoa niinku. Mulla, kuusi pakkaus. Kuusi pakkaus, joo. Mä sain muuten tämmösen kurpitsa-ampumishomman. Mä sain mammuttipistoolin myös. Mikä on toi eka? Mikä, jos te suomennatte tän niinku mä menisin sanoa item, okei. Okay. No. Tästä jää tohon noin. Mikä tää on? Tuommonen pieni pyssy. Pieni pyssy. Kyllä. Ja tosta on ne yksinkertainen helppo siksari. Mut se on laina sano. Okei, okay, no missä niin. Vittu? Mä ei sitä vittu tuota sanaa käytä vittu missään muussa vittu. Se on vaan suomennettu sana. Niin. Mistä se sana tulee? No niin, Jumma, tiputa. Mä yritän nyt miettiä, että mikä on tää niinku, mitä nää sanat on? Onks tää molskahdus? Mikä toi ensimmäinen sana tossa on? Hörppiä. Niin. Hörppiähän molskahdus. Hörppimolskahdus. Toi myrsky tulee. Kulautus enemmänkin. Niin, no se. Hei, täällä on tämmönen mitä? Onks, lasketaanko mini? Onks kaikki hyvin? No, ei kun te ette sanonut, että tommonen mikä tän nimi on. Mä sanoin, että myrsky tulee. Mä luulen, että sä puhut sit koirasta tai jotain. Sanni, mä en tiedä, että otetaanko, alkaa mennä niin ilkeetä, että se sun M-llä alkava sana, mitä sä sanoit. Niin, no, mitä? Eli joudus mä pudottaa jonkun. Joo, pudota sun paras pyssy. Iso lista osuttu. Mä sanoin missasin. Panos ladattu. Saanko mä ottaa kohde sun? Tuhottu. Ei saa ottaa. Mun pitää alkaa taas puhumaan täällä niinku inttikielellä. Joo, kuvittele kun oot tässä lopussa peliä. Täällä meidät siellä. Missä on kattoikkuna. Kukaan ei muista mitään muuta. Mä en muista mitään muuta kuin kattoikkuna. Eikö siinä sä näin sinä ollaan, että kuvittele meidät siellä palmut ja ei se, onko siinä kattoikkuna? Maali tuhottu! Onko tuo se sotaukkos pelin huudahdus? On. Kohde tuhottu! Nää menen sisään! Terve menoa! Juoksen perässä! Minä myös! Vau! Miten hieno hyppy! Hän hyppäsi karkuun! Menee taaksepäin! Osoi 26 valkoista! Minulla ei ole haulikkoa! Minua ammutaan. Koripallokentällä päin. Kohde tuhoaa minut.
Missä olet? Keskikerroksessa. Onko kattoikkuna? Menee katolle päin. Ai. Kattoikkuna, lovi! Hei, oi, vingolabuna! Missä ne ampuu? Ai niin, täältähän pääsee takaisin tänne peliin. Voidaanko mennä pois täältä? Aa, minua ammuttiin perseeseen, minua ammutaan lisää monesta eri suunnasta. Kuusi elämä, kuusi elämä. Kuusi elämäpistettä. Yksi maassa! Kevät on, yksi lentää Medusalla. Yksi maassa täällä, ei! Kirjaimellisesti maassa! Täältä ampuu! Pomppaa mun luo, mä kuolen. Katolle hyppäs meidän luo. Olen Yoda. Ei! Neljä maassa! On se hullu. Minä tappelen. Onko se kuolema allasta? Minä en ole varma. Käytän ensiapupakkauksen. Tässä nostetaan elämäpisteitä. Minä tippuin pienen matkan. Pelasta minut. Alapuolellani on kaksi tai kolme henkilöä. Minä matkustan sinne. Sannin vieressä. Minä ratsastan. Minä ratsastan! Minä jätän sinut yksin nyt! Minä ratsastan! Yksin! Minä pystyn siihen nyt! Joo, täällä ne on jossain. Missä ne on? Olisiko talossa? Talon sisällä. Minä menen sisään. Ah! Minä sain yhden! Oi sininen! Hui, minä säikähin tätä metalliyhtyeen miestä. Hei, täällä! Kaikki vaan sisään! Tässä on pumppuhaulikko. Joona vei sen. Miksi sä voit sanoa vaan mun nimeä? Minä käytän pelaamassa Joona nimeä, mutta oikeassa elämässä käytän Jooniksia. Joo, just tälleen pääsee kuuluukin. Mennä vittu. Kyllä, ihan vaan vittuillakseen. Tuolla... Hei, tää on joku vihollinen. Jossain täällä vai? Kiitos tästä musiikista. Apua! Sanni ampuu jotain. Hän... Sanni ei pääse enää takaisin peliin. Anteeksi, Sanni. Hei, eikö tässä oo ees niinku sitä semmoista... sellaista linja-autoa? Ei, viimeiset pelaajat ovat tuolla. Linja-auto. Linja-auto. Muuten mennyt sitä. Miksi se meni tappelee yksi? No niinpä. Sanni, täytkö yleensäkin muuttaa linja-autolla? Onko se linja? He ovat tuolla ne viimeiset kaksi. Pakettiauto. Sanni on silleen, meidän pitää muuttaa. Hankitaan linja-auto. Vuokrataan linja-auto. Hän on Midas. On paljon ihmisiä. Hän koskettaa meitä ja meistä tulee kultaisia. Ei me voida hävitä nyt. Näyttäkää. 360. Minä luotan. Jee! Me voitimme! 360 trickshot! Me voitimme! Mammutti pyssy kärrä! Pelataan lisää tälleen, koska video ei voi olla näin lyhyt. Voiko mä nyt sanoa sen sanan, mitä mä mietin siinä alussa vai... No kun mikä se tarkoittaa, että kun se on tietysti sen skipidin. Voitteko kertoa, koska mä yritin googlettaa ja mä pääsin vaan johonkin vessanpönttövideoihin ja sitten mulle antoi Google ja ChatGPT ja kaikki muutkin niin ihan vääränlaista. Nää antoi erilaista informaatiota. Etkö siihen mitä se tarkoittaa? No ei, kun sit mulla on koko päivän soinut se biisi. Miten se biisi menee? No en laula, kun sit kaikki nauraa. Tietääkö Sanni, mitä tarkoittaa R-I-Z-Z? Eikö se joku hyvä juttu kuitenkin? No, Joniksellä ei oo rinssiä. Noniin, Jomo, et saa ottaa ekaa asetta. Periaatteessa eikö rinssi mene niinku kaikissa maissa sama sana? Niin. Ei, koska se eikö se oo lyhenne yhdestä sanasta? On. Joo, ei. On. On. Joku vitun 80V mummeli on tullut kertoa teille TikTokissa. Rizz means this! Ja sit se on aivan päin perissä oikeesti se juttu. Nyt tuli aika monta sanaa. Joo, sä niinku mokaat tätä haastetta. No okei, okay, mitä vitun väliä? Me ollaan pelin alussa, sillä ei oo yhtään vittu väliä. Et saa ottaa niitä aseita, mitä tulee vastaan. Voi itku. Mä en halukkaan tätä harmaata vitun SMG:tä. Ois pitänyt ehkä ottaa Jope mukaan. Luuliks, että Jope olisi pelaamassa?
Mut siis nää asiat, mitä mä pohdin, niin oli ensimmäisiä asioita aamulla. Mä en ole käynyt edes vessassa, kun mä rupesin niitä miettimään. Niin. Sitten se on soinut koko päivän sen mun kanssa kappaleen mun päässä. Väitättekö te, että se sana, mistä me puhuttiin, ei ole karisma? Ja te sanotte, että se on siitä lyhenne. On. On. Ei jumalauta. No otetaan se Jope vaikka seuraavan pelin mukaan. Läpsistä vaihtoo. Sanokaa, jos löytyy mammuttipyssy. I'm going to keep it. Aika sepä. Jumu, niinku, oot sä tullut pelaa tätä haastetta enää vai niinku? Joo. Olen pudottanut tähän mennessä joka ikisen pyssyn, minkä on sanonut Enku. Niinku, mikä on ongelma? Okei. Okay. Tällä hetkellä mulla ei invissä mitään. Mikä toi niinku on? Mä tiiä. Se on pulssipyssy. Niin näköjään se ampuu tälle. Hei, tuolla voi mennä sellaiseen peliin, mitä voi pelata niinku oikeassa elämässä. Semmonen juttu, mitä... Mitä se on? Lasersotaa. Just, mut onks se ensimmäinen sana lainasana? Wow, pudota sieltä, niin. Mitä mieltä joo on? Lasersota, pudota. Ai. Minua ammutaan. Minulla ei ole haulikkoa. Sinua ammutaan. Mulla on vähemmän elämää kuin sulla. Niin, koska mä minä osaan rakentaa. Et sanonut vasemmalla on vielä yksi. Älä aina vaan rakenna. Oi, sain ilman haulikkoa. Vasemmalla on kaksi. Sillä on liila kari. Onko kelläkään ensipakuappausta? Mitä mä sanon? Se on todella matalalla. Woo! Hyvä tää meidän joukkue. Ensiapupakkaus. Mä sanoin ensipakuakkaus kyllä, mutta... Mutta se. Mulla on myös niitä semmosia pieniä... Veitkö minun aseen? Minulla ei ole pientä asetta enää, kun joku vei sen sinisen. Mitäs sä ajat noin niinku, jos on vaikka firman nimi, ja se on Enkuks nyt? Mitäks sä sanoo nyt tässä, ihan tässä kontekstissa jonkun firman nimi? Joo, pitää. Me hävitään muuten vai? Minä sain sen tai jotain. No suomennosta firman nimi. Jos siinä on englanninkielisiä sanoja. Vittu iso voima. Vittu tää iso voima natsa. Se on se juoma. Se on se Jumun lempijuoma. Se suomenti sen aika päin vittua, mutta... No mikä vittu se sitten on? Lisää ihmisiä! No ei vitussa ole se nimi. No, mistä me puhutaan? Energiajuoma. Missä on lohikäärme? Ai punainen härkä. Ei. Semmonen halvempi. Vaan iso budjetti. Voima. Mikä budjetti? Se on laatu. Älä puhu paskaa sen isosta juomasta. Hei. Isosta voimasta. Auttakaa! En auta! En voinut ampua nopeasti, kun veit minun pienen pyssyn, niin ei hyvä heilu. No vittu! Vaikka vei sun pienen munan, niin ei vittu mitään. Kuuliksä, kuinka se sisko suuttu heti? Ei oo ropsu meitä vastassa, vaan roopsu. Miksi minä kuolet, ländään... Niin sä kuolet. Miksi minä ländään vihollisen luo, kun minulla ei ole pyssyä? Väärä sana. Sinä et ole tosissasi! Minkä minä sanoin? No, laskeudut. Ihan paska pyssy! No, pudotin kaksi. En ota näitäkään. Onko rangaistusta siihen, niin jos joku ei sano suomeksi asioita? Kyllä. Oletko kattonut mun suosituinta videoa? En. Mä oon pahollani, ei uponut meikäläiselle. Eikö Fortnite... Hetkinen, onko se... Olisiko minun pitänyt sanoa joku muu sana? No se ei, kun se on nimi. Se on se pelin Fortnite nimi. Fortnite on nimi. Videopelille, jolloin sinun ei tarvitse siihen erikseensä vääntää suomenkielistä sanaa. No, kyllä Megaforce sanon... pitää suomentaa. You have been removed from the party. Mä oon sun korvaaja. Jope. Skipidi sammakko! Tiedätkö Jope Skipidi sammakon? En ole kuullut kyseisestä asiasta. Tiedätkö mitä tarkoittaa Skipidi? Ei helvetinkään hajua. Me mennään yksinäisille... jonnekin mökille. Se ei oo yksinäisille, vaan yksinäiselle. Yksinäinen mökki. Eli Jope muistaa, jos sanot väärän sanan, tiputat parhaimman aseen. Okei. Onko mä tässä pelissä mukana? Joo. No mä oon täällä keittiössä vielä. Mä luulin, että sä tulit takaisin. Minun luo laskeutuu ihminen. Minun luokin tulee ihminen. Kuinka pingaan? Vasen nuoli.
Se oli sua väärä sana. Suuri yksi on nyt maissa. Jope, tiputaan se. Mitä mä tein? Sanoit P:llä alkava sana. Mikä se on suomeksi? Pormestari. Mitä mä sanoin? Niinku... Mitä teet vasemmalla nuolella? Merkitset ihmisen. Kas vain. Mikähän näistä on se paras ase? Mulla on pumppuhaulikko, mulla on autoshotkani. Sä sanoit taas kaksi sanaa! Tiputa kaksi asetta. Kuinka lasken asioita? Aina ylänuolta ja neljä. Joo, heitä niin, se pois. Mä lasken sen silloin, niin mulla on pelkästään sä nyt nämä. Mitä sulla? Vittu lasken. Miekka lasken. Ja... Lasken. Eikö ookki kiva haaste? Kyllä. Aivot tilttuu. Hetkinen, onko teillä alkava sana? Siis niinku... Ei tilttaa oo. On. Lainasana. Voi hiivatti! Kuka beatboxaa täällä? Onko se Sanni? Siinäkin kaksi! Voi vittu! Älä raiskaa korviani! Minulla ei ole asetta enää! Mikä tää on tämmönen ilmapallojen tämmönen täyttöastia? Ei ole ilmapallojen täyttöastia, vaan sinne tulee olutta yleensä. No, saaks tästä olutta? No ei valitettavasti. Täällä on iso kilpi Sannille. Joo, mutta tiedätkö sä, joo, se antaa meille paljon kilpeä. Ota kanto. Se heitetään maahan ja sitten se... Tiedätkö sä sitä japanilaista biisiä, missä se joku laulaja sanoo aivan tyhjästä vaan tynnyri? Onko tämä nyt se kalteva kaupunki? Kyllä. Jes. Luulet, että oot niinku... Hyvillä vesillä. Sit lipes. Minä otan... Räiskin tää... Etelä-itä? Etelä-itä. Hei, hyppää! Mun luona on... Osuin 60! Minä osuin paljon. Tuolla on. Hitattu. En osaa rakentaa, joten käytän minä sanoin H:lla alkavaan sanaan! Minulla ei ole haulikkoa taaskaan. Osuttu. Minä voin tiputtaa sinulle pysyn. Älä tiputa. Minun pitää kärsiä. Onko tässä... Haulikko. Ei, täällä on mammuttipistooli, minua ammuttiin. Minä heitän tämmöisen maahan. Tuossa on iljettävä otus. Aika ilkeästi sanottu. Osuin todella vähän HP:ta omistava henkilö. Onko HP englantia vai ei? On. Se on... On. Tiputa. Eli mä joudun pudottaa kultaisen aseen. Osuttu. Mä olin osuttu. Mä 91 osuttu häntä. Hän pomppii. Minulla on mammuttipistooli. Minulla on kivääri. Minusta tuli himo hälhä. Mun tatin sivuluisussa ajo vittu kusee pelin. Mennäänkö kimppuun? Mennäänkö kimppaan? Mut itse kyllä pitää tulla voidaan tänne. Mennä. Ei siihen lupaa varmaan tarvitse. Meidän pitää kysyä. Liikkua oikealle. Menemme sinne. Minä yritän etsiä haulikkoa itselleni. Minä avaan kuuma ilmapallosta tippunutta kamaa. Minä pomppaan. Minä juoksen. Minä ratsastan. Heitä molskahdus. Meidän takana taitaa olla olentoja. Olentoja? Ihmisiä! Vihollisia! No en mä nyt tiedä, ei ne banaanit ja tällaiset on ollut oikein ihmisiä aikaisemmin, niin... Vihollinen! Ei täällä näin. Jos kaksi. Löytyy sellainen pyssy, mikä ei ole tämmönen... Osuin. Pyssy. Sanni, onko sinulla painavia panoksia tähän pyssyyn? On. Nyt ei voi enää tulla takaisin peliin, jos kuolee. Oi, osuin. Oi! Hyvä. 68 osuttu! Miksi minä puhun niin kuin salostoja? Joo niin, sieltä menee vasta laitaa pit... Meidät piiritetään pian. Piiritä takas. Osuttu! Mökillä! Yksi kaatui. Tämä tyyppi on neitsyt! Tämä on myös! Sanni, tämä on sinusta kiinni! Joo, hetki vaan! Oi! Olen selkä. Onko veljesi Roni? Mikä se on laiskat sylit? Ei ku mikä kierros? Retar, ei ku hetkinen. Uudelleen hännätys. Mitä? Lentävä perkele. Mulla ei mitään häijä, mistä puhuttiin. Mä en yhtään mistä sä nyt puhut. Ei, mutta Pasi, missä sä olet? Pasi, sä oot ihan päässä. Se me tiedetään, mut miksi? Sinä liimaa. Mä oon aivan samaa mieltä tosta kommentista. Tiputin hänet. Ihminen takana. Ihminen siellä sisällä. Siellä on ihminen sisällä. Siellä on ihminen sisällä.
ulkona oikeesti? Minä ammuin ohi. En ampunut, valehtelin. Ammuin vain vähän se. Hän on, hän on erittäin huono. Haluaako joku tämmösen hiipa? Hän ei ole! Minä tarvitsen apua. Auta minua. Minä olen täällä. Täällä on hengen pelastaja ranta vittu saatana. Osuttu. Osuttu. Vihullinen. Toisenkin osuttu. Toinen on maassa. En tiedä miten he eivät osu minuun. He ovat erittäin huoneen. Se on vain minulle hyvä. On vain henkisiä kipuja. Ja traumaa. Ja vitamiini Nalle karkkeja. Niitä ei kannata syödä yli 30 päivässä. Sanni, älä syö vitamiini Nalleja enempää kuin pitää. Kuka on tehnyt niin? Läskipoika L. Läskipoika L. No en tiedä kuinka omaan perkeleen isoa L on pitänyt ton nimen saamisessa keksiä. Keksiä kun vääntää. Vittu, seksiä. Onko kaikki hyvin? Ei. Mua lahottaa erittäin lujaa. Ai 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 ai. Hän on erittäin matala. Hän on Fimaritari. Minä sain alue. Violetti mammuttipistooli. Täällä on... Pomppi. Minun luona. Kysymysmerkki. Selvä se. Piste, piste, piste. Näytä pääsi. Olemme taas kaupungissa. Jos sun kaunoispistoli... Meidän vieressä. Sä olisit lehmä. Jos... Oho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 h
kipeää. Tämä. Minua penetroidaan. No. Ai. Ylivapaa. Minä tulen hakemaan sieltä elämäpisteitä. Minä ratsastan. Mulla on elämäpakkaus. Ei kun mikä se oli ensiapupakkaus. Elämäpakkaus. Minä lainasin elämäpakkausta. Okei, myrsky tulee. Tapoin yhden. Täällä, rekan luona. Ai. Sannin vieressä, Sannin yläpuolella, Sannin luona. Hyvä, perällä lisää. Varoi Jope, meidän vieressämme. Mä varon mäkeä. Tätä yhtä asetta ei voi ladata. Mitä asetta? Semmoinen liila ihme. Varo! Avaruuspyssy! Mistä maan perkeleestä hän siihen tupsahti? Minä pelastan Jopen. Alue liikkuu. Tyyppi. Ei! Jope! Kannan minut! Kuinka nostan? Kolmioo! Vasen! Oikee! Jonnekin! Pelastetaan mitä herra Kossu! Ei! Sinne! Jope! Minä pelastan sinut! Vihollisia! Pelasta minut! Sisään! Me kuollaan. Eikä kuolla! Onko ensiapupakkauksia? Sinä selviät tästä! Onko ensiapupakkauksia enää? Kuinka? Älä tee tota! Javol! Kuusi tyyppiä enää. Se ei oo suomea, mitä mä puhun. Kellamaan, se ei oo suomea, pudota ase! Mennään tänne! Kiivetään täältä eka. Sairasta! Ei, kattokaa karttaa! Okei, menemme takaisin sit sinne. 4 joukkuetta yhteensä. Rupen vaihemaan ammattipistoolin. Pidetään tämä kauppa. Kampanjamme on hyvässä vauhdissa. Otan täältä pysyn. Bussin takana! Tuhatkaan bussi! Hän on tekemässä muuttoa! Voiko mua jätettää? 2 tiimiä meidän lisäksi. Vihollinen täällä. Hyppää! Puulle. Meidän luo Jope. Sannin luona. Käytä sarjatuliasetta, hyvä mies! Minä menen! Mä sanoin, käytä sarjatuliasetta, älä mene. Minä yritin olla avuksi. Siis tää tyyppi on oikeasti spesiaali. Ei tän tason taitoja voi Fortniteen olla ilman, että on spesiaali. Minun vieressä. Ja, minä huomaan. Osuin 30. Teillä on hyvät mahdollisuudet tähän, hyvät henkilöt. Mahtavasti osuttu. Minun luona! Minä kuolen. Ei paineita! Minä kuolen! Yksi enää elossa! Hän pomppi karkuun alueelle päin. Ruokkikaa toisianne elämän eliksiirillä. Onko sinulle Jooniksille elämää? Se oli piilossa kopissa! Miksi Sanni raiskaa minun korviani? Pakko sanoa jotenkin sua pahoinpidellä, se on sun isosisko. No se on